Lennart huokaisi raskaasti päästyään kotiinsa. Hän riisui jääkiekkovarusteet yltä ja luistivat jalastaan. Sitten hän katsoi peilin ja nurisi kissan ruisteensa. Nyt minä muutuin taas Lennartiksi, hän ajatteli. Mihin minä olen sotkeutunut? Minun pitää mennä rauhanluokkaan ja sekä lennona että Lennartina ja rauhaan on selvästi unohtamassa minut. Lennart ja ihastumassa lennon, mutta minähän olen myös lennu. Lennart veteli viiksiä edessäkin ja hoki lennu vai Lennart, Lennart vai lennu. Risto nelliset piirtelyä Nellin keittiössä. Risto näytti huolestuneelta. Kuinka Lennart voi tulla yhtä aikaa lennun kanssa rauhatädin luokseen? Risto kysyi. Ei mitenkään, Nelli sanoi. Lennart on pulassa. Mitä me voimme tehdä, kysyi Risto. Pitäisikö rauhoitekijältä, ettei Lennu ole olemassakaan? Nelli kysyi. Jos me kerromme, rauhoitäti suuttuu minua Lennartille ja haukkuu meidät huijareiksi, Risto sanoi. Nelli huokaisi. Olisi kiva mennä uimaan ja viettää kesälomaa, niin kuin muutkin, Risto jatkoi. Nelli ja Risto katsoi alapäin ikkunasta, kun muut lapset pyöristivät kohti uimarantaa. Hetken päästä Nelli ja Risto istuivat Lennartin olohuoneen sohvalla. Lennart näytti Risto Nellin paperille tehdyn suunnitelman. Hän kävisi vuorotellen lennuna ja Lennartia rauhan kahvikutsuilla.